Matti kehityskeskustelussa. Osa 1. Ennen kehityskeskustelua ja small talk. On tiistai-aamu. Matti seisoo työpaikan käytävällä. Hänellä on kädessään muistilehtiö ja kynä. Matin sydän hakkaa hieman nopeammin kuin tavallisesti. Tänään on tärkeä päivä. Työpaikalla on käynnissä kevään kehityskeskustelut. Matti on työskennellyt varaston tiiminvetäjänä nyt puoli vuotta. Hän haluaa antaa hyvän vaikutelman. Matin esihenkilö on Sari. Matti vetää syvään henkeä ja koputtaa Sarin työhuoneen oveen. Sisään. Huomenta, Sari. Sopiiko, että astun sisään huoneeseen? Huomenta, Matti. Totta kai. Astu peremmälle. Istu vain alas. Ihan pieni hetki. Mä tallennan tämän dokumentin ensin. Ei mitään kiirettä. No niin, nyt on valmista. Haitko jo kahvia automaatilta? Joo, hain kupin kahvia matkalla tänne kehityskeskusteluun. Hienoa. No, miten sinun viikkosi on alkanut? Onko varastolla ollut hyvä pöhinä? Ihan hyvin, kiitos. Eilen oli aika paljon tulipalojen sammuttelua, kun yksi työntekijä oli sairaana. Mutta saimme onneksi kaiken tehtyä. Kuulostaa tutulta. Resurssien kanssa on aina välillä vähän haasteita. Mutta isossa kuvassa asiat rullaavat hyvin. Kyllä. Tiimissä on hyvä yhteishenki ja asiat rullaavat. Mukava kuulla. No, mennäänpä sitten päivän agendaan. Tänään katsotaan vähän peräpeiliin ja mietitään myös tulevaa. Aloitetaan ihan peruskysymyksellä. Miten sulla menee noin niin kuin omasta mielestä? Ihan hyvin. Aluksi uudessa roolissa oli paljon uutta opittavaa. Mutta nyt langat alkavat pysyä käsissä. Tärkeät sanat. Kehityskeskustelu. Matti menee tänään kehityskeskusteluun. Esihenkilö. Sari on Matin esihenkilö. Astu peremmälle. Koputin oveen ja pomo sanoi, astu peremmälle. Osa 2. Miten vuosi on mennyt? Kuten sanoit, olet ollut nyt puoli vuotta tiiminvetäjänä. Mikä on ollut tässä uudessa roolissa parasta ja mikä taas kaikkein haastavinta? Parasta on ollut vastuu. Tykkään todella paljon suunnitella työvuoroja ja auttaa tiimiä onnistumaan tavoitteissaan. Okei.
Entä ne haasteet? No, aluksi stressitaso oli aika korkea. Tuntui, että tunnit vuorokaudessa eivät riitä kaikkeen. Mutta nyt olemme löytäneet tiimin kanssa hyvän yhteisen rutiinin. Kuulostaa loogiselta. Olet ottanut todella hienosti kopin näistä uusista tehtävistä, vaikka alku oli varmasti kiireinen. Tärkeät sanat. Vastuu. Tiimin vetäjällä on paljon vastuuta. Työvuoro. Matti suunnittelee tiimin työvuorot. Haastava. Esihenkilön työ on mielenkiintoista, mutta joskus haastavaa. Rutiini. Tiimi on löytänyt hyvän rutiinin. Ottaa koppi. Matti on ottanut hienosti kopin uusista tehtävistä. Osa 3. Vahvuudet ja kehityskohteet. No, puhutaan vähän vahvuuksista ja kehityskohteista. Mun täytyy antaa sulle positiivista palautetta. Varaston tehokkuus on kasvanut selvästi sun aikana. Kiitos paljon. Olemme muuttaneet hieman prosesseja ja se tuntuu toimivan hyvin. No, entä sitten ne kehityskohteet? Onko jotain, missä sä voisit poistua mukavuusalueelta ensi vuonna? Olen pohtinut tätä. Minun pitäisi oppia delegoimaan tehtäviä enemmän. Yritän usein tehdä liian monta asiaa itse, koska se tuntuu nopeammalta. Aivan. Tämä on klassinen asiantuntijan ongelma, kun siirtyy esihenkilöksi. Sun ei tarvitse olla joka paikassa. Luota tiimiisi. Laitetaan tää ylös tärkeimpänä kehityskohteena. Tärkeät sanat. Vahvuus. Mikä on sinun suurin vahvuutesi? Kehityskohde. Delegoiminen on Matin tärkein kehityskohde. Tehokkuus. Varaston tehokkuus on kasvanut paljon. Delegoida. Esihenkilön täytyy oppia delegoimaan tehtäviä. Mukavuusalue. Joskus on hyvä poistua mukavuusalueelta. Osa 4. Suomen kieli työkielenä. Mä haluan vielä mainita yhden asian. Sun suomen kielen taitosi on kehittynyt huimasti viimeisen puolen vuoden aikana. Miltä suomi tuntuu työkielenä nykyään? Kiitti. Ammattisanasto sujuu jo todella hyvin. Ymmärrän melkein kaiken, mitä virallisissa kokouksissa puhutaan. Hyvä. Entä ne epäviralliset tilanteet? No, ne ovat vielä vähän vaikeita. Kahvihuoneessa kaikki puhuvat todella nopeasti. Siellä käytetään paljon slangia ja kerrotaan vitsejä.
Joskus minä vain tipun kärryiltä. Se on täysin ymmärrettävää. Suomalaisten huumori voi olla aika outoa. Kysy rohkeasti, jos et ymmärrä jotain sanaa. Tärkeät sanat. Huimasti. Matin suomen kieli on kehittynyt huimasti. Ammattisanasto. Varaston ammattisanasto on Matille jo tuttua. Epävirallinen. Kahvihuoneessa käydään epävirallisia keskusteluja. Slangi. Työkaverit puhuvat nopeasti ja käyttävät slangia. Tippua kärryiltä. Kun ihmiset puhuvat nopeasti, Matti tippuu joskus kärryiltä. Osa 5. Palkka ja tulevaisuuden tavoitteet. No, lopuksi mä haluan kysyä, missä sä näet itsesi 3 vuoden päästä? Mikä on sun uratavoitteesi? No, haluan ehdottomasti jatkaa esihenkilötehtävissä ja ottaa ehkä vielä enemmän vastuuta koko logistiikasta. Se on erinomainen tavoite. Ja sä oot oikealla tiellä. Mulla on myös yksi kysymys sulle. Koska vastuuni on kasvanut paljon ja tehokkuus on parantunut, haluaisin keskustella palkan korotuksesta. Hyvä, että otit tämän rohkeasti esille. Olen täysin samaa mieltä, että sä oot ansainnut tarkistuksen palkkaasi. Mä kirjaan tämän ylös ja vien asian eteenpäin HR:lle ja johdolle. Katsotaan, mitä me saadaan aikaan. Kiitti paljon, Sari. Tuo kuulostaa todella reilulta. Kiitos sulle, Matti. Kehityskeskustelu on nyt pidetty. Jatketaan samaan malliin. Tärkeät sanat. Uratavoite. Matin uratavoite on jatkaa esihenkilönä. Palkankorotus. Matti haluaa keskustella palkankorotuksesta. Viedä asia eteenpäin. Pomo lupasi viedä asian eteenpäin johdolle. Jatketaan samaan malliin. Keskustelu meni hyvin, jatketaan samaan malliin.